Moikkelis, moita, tätä on Smiis Vlog tekemässä jälleen video, ja nyt tulee mökin esittely video sisältä, että minkä näköistä on täällä mökillä, ja nyt odotetaan tämän videon pariin. Täältä ensin mennään sisälle. Tässä on eteinen, täältä näyttää eteinen. Tällöin. Sitten peili, minä siellä. Sitten aika paljon vaatekaappeja löytyy. Tuo siivouskaappi. Sitten mennään vessaan. Tältä näyttää vessa. Tämmöinen pesukone löytyy. Sillä mä oon kesällä pessyt pyykkiä. Sitten jään sissi vessa. Ja peili, minä siellä, moikka. Ja sitten mennään tonne tuvan puolelle. Jussi siinä. Siellä. Sitten mennään tänne näin. Tässä on ensimmäisenä keittiö. Löytyy. Sitten siinä mä nukun tuossa sohvalla. Sitten ratio on siellä päällä, jääkaappi. Sitten kynttilä löytyy. Sitten on kahvinkeittiötä kaiken näköistä jo. Sitten on vanha hella tai uuni, puita. Sitten mennään tänne jääkaapille. Täältä löytyy kaiken näköisiä klökkiä löytyy ja happelsiinimehua, kaksi maitoa. Ja sitten siellä on jouluruokia, makkaraa, jos minä huomenna laavulle kävelen. Siellä on juustoja, juotavia löytyy, energiajuomaa, Red Bullia, kuokermaa, Turun sinappia. Tämmöstä on jääkaapissa. Sitten mennään tänne makkarin puolelle. Täällä näyttää tämmöstä. Ja juu. Sitten takka siinä. Sitten on telkkaria. Ulkona on -70 astetta on tuolla ulkona. Tuossa näette. Sitten sisällä on 21,3 astetta sisällä. Tätä näyttää sisältä ulkoa päin. Joo, tässä oli tämmönen video tätä kertaa. Mökin esittelyvideo. Moikkelis, moi!